Tervehys kaikille! Mä avaan lyhyesti tällä videolla digiajan myyntiprosessin ja älykkään automatisoidun vuoropuhelun ja profiloinnin. Ja mistä se homma lähtee liikkeelle, niin kun me saadaan sisään tuleva liidi, ja tää voi myös olla perinteinen kylmä puhelu. Mutta ajatellaan, että nyt meillä tulee markkinoinnin kvalifioima liidi sisään ja meiltä myynti soittaa. Niin tämän puhelun tarkoituksena on varmistaa se, että tämä on meille potentiaalinen asiakkuus, eli tapahtuu niin sanottu myynnin kvalifiointi. Ja nyt kun huomataan molemmin puolin, että tässä on jatkokeskustelun paikka ja sovitaan tapaaminen, niin nyt perusprosessin mukaan niin meiltähän lähtee tietenkin tapaamisvahvistus sähköpostilla tai tekstarina, mutta nyt kun me käytetään tässä sähköpostia, niin tämä myyjä tai jossain tapauksessa buukkari sanoo asiakkaalle puhelun lopuksi: mä lähetän sulle sähköpostiin tapaamisvahvistuksen. Ja siellä sähköpostissa on myös linkki kyselyyn. Käy vastaamassa siihen, se auttaa meitä molempia valmistautumaan meidän tulevaan tapaamiseen paremmin. Ja tämä kysely, mihin asiakas sieltä klikkaa, on Jeffin kysely, jonne taustalle on luotu 3 profiilia. Ja nyt se näyttäytyy kuitenkin visuaalisena ja pelimäisenä, mutta kuitenkin kyselynä asiakkaalle. Ja asiakas ei varsinaisesti saa siitä kyselystä lopputulosta, eli tätä profiilia. Ja asiakkaalta kysytään arvomaailmaan, käyttäytymiseen, harrastuksiin, ehkä nykytilaan ja tarpeeseen liittyviä asioita. Ja sen lisäksi me ollaan automatisoitu tänne kysymyksinä osallistujajoukon laajentaminen näihin asiakastapaamisiin. Eli kun tänä päivänä yrityksissä on keskimäärin 5,4 päättäjää Rubanovicin ostovallankumouskirjan mukaan, niin kuinka me saadaan näiden vahva tuki taustalle, niin meidän täytyy saada ne joko tapaamiseen mukaan tai osallistettua muuten tähän prosessiin. No nytten, kun se asiakas vastaa tähän kyselyyn, se automaattisesti profiloituu yhteen 3 profiilista. Näitä voi olla myös enemmän, jos halutaan tarkentaa. Mutta kun se asiakas saa esimerkiksi profiilin numero 2, ajatellaan vaikka, leikitään ajatuksella, että se profiilin nimi olisi ihmiskeskeinen liideri. Ja sitä kiinnostaa asiakaskokemus, henkilöstökokemus ja puhutaan ehkä pehmeämmistä arvoista kuin esimerkiksi tosi tulosorientoituneilla ihmisellä. Niin nytten, kun me saadaan se 2 sieltä, niin sekä myyjälle menee tieto siitä, että mikä profiili sillä asiakkaalla tuli, ja myös ne kaikki vastaukset, mitä se asiakas vastasi tuohon kyselyyn. Sen lisäksi asiakas saa hänelle personoidun kiitosviestin heti välittömästi, kun on vastannut siihen kyselyyn, ja linkin johonkin häntä kiinnostavaan artikkeliin. Ja tämä tapahtuu siinä kyselyyhteydessä. Mutta sitten me lähetetään yllätyksenä. Tästä menee viesti meidän markkinoinnin automaatiosysteemiin, ja se systeemi lähettää automaattisesti personoidun niin sanotun yllärikiitoksen sille asiakkaalle sähköpostiin, mikä on kirje, joka sisältää sellaista kuvamateriaalia, videomateriaalia tai blogikirjoituksia tai muita matskuja, mikä puhuttelee ja auttaa sitä meidän potentiaalista asiakasta siinä omassa ostoprosessissa. Ja mehän voidaan träkätä jopa parhaassa tapauksessa, mitä se asiakas sieltä lukee. No, tämän pohjalta sitten, mitä asiakas tähän vastasi, myyjä tekee agendan ja lähettää sen sähköpostilla. Ja tämä agenda on sen asiakkaan omien vastausten perusteella tehty, jolloin te tulette saamaan kehuja asiakkailta erittäin hyvin valmistellusta agendasta. Ja sitten jopa oikein, kun mennään oppikirjan mukaan, niin lähetetään vielä tekstarivahvistus edellisenä päivänä siitä tapaamisesta, niin
sinne, jotta varmasti molemmat sen tapaamisen muistaa. No, mitä tapahtuu? Niin nyttenhän asiakkaan odotusarvo tämän prosessin kautta nousee siihen tapaamiseen aika huomattavasti. Mutta se on älykkäälle myyjälle erinomainen tilaisuus tehdä siitä myyntitapaamisesta maailmanluokan taidetta ja showta ja lunastaa sillä tavalla se lupaus. Sen takia puhutaan laadukkaasta tapaamisesta. Ja tällä tapaamisella päästään aikaisemman pitkän tarvekartoituksen ja asiakkaan kuivaksi pumppaamisen sijaan hyvin nopeasti ratkaisuehdotukseen ja oikeanlaiseen ratkaisuehdotukseen. Ja sitä kautta tämä niin kuin myyntiprosessi ja ne jatkotapaamiset vähenee huomattavasti ja mahdollistetaan niin sanottu ykköskäynnin diili. Ja mitä tämä tarkoittaa? Tehdään kauppa, mutta se kauppa tehdään erittäin paljon korkeammalla prosentilla kuin aikaisemmin. Tästä on kokemuksia, että se on 1,5-kertaistunut, se on jopa 2-kertaistunut. No sen lisäksi peruuntumiset ja siirrot näissä tapaamisissa vähenee dramaattisesti. Ne jopa puolittuu. Jos on no-show-ongelma, eli asiakkaat ei ilmoita, että ne ei tule paikalle, niin se vähenee myös dramaattisesti. Ja asiakkaat saa aivan uudenlaisen ostokokemuksen. Ja tämä on se uusi digiajan myyntiprosessi. Lämmin kiitos. Ei muuta kuin jatketaan.